testissä 302 Serco vuosimalliin 2015 muistaakseni. Pari kierros vetää tässä pellolla ja sitten vähän enduroa tonne mettään. On kuulemma lepponen peli ajaa, testataan nyt vähän, että kuinka lepponen voi 300 olla. Mä en tiedä, uskallaan sitä ajaa isommalla kuin jollain kakkosvaihteella. Ai. Kyllä sen tuntee, että ajaa isolla pyörällä. Kyllä se löytyy sitä menomarginaalia niin paljon. Lähdetään testaa vähän, että miten Serco toimii tuo enduro-käytössä. Tässä on ensin vesiestä. En ole yhdelläkään pyörällä siihen vielä flomannut, niin toivottavasti ei flomaa tälläkään. Tää oli vissiin vielä ihan kaasarivehje, mutta löytyy neitinappi, tai siis sähköstartti. Itse kyllä tykkään tosta lyhyenä kuskina, että on se sähköstartti meinaa. On se ikävä hankalassa maastossa polkee pyörää käyty, jos sattuu kaatumaan. Okei, tää on yllättävän lepponen. Mä jotenkin vaan vitsailin sen omistajan kanssa, että ei varmasti ajaa, ettei lähde käsistä, mutta tämähän on tosi lepponen pyörä ajaa. En tiedä missä järjestys videot tulee, mutta kokeilin sieltä 85 husseen ja se tuntuu olevan niin hyvä pyörä, mutta tämmönen 300 on aika jees. Ja vääntö ei ainakaan lopu kesken. Ei sitä millään. Serco on kyllä hyvä pyörä. Ainakin näin näppituntumalta. Onko tosi hyvä maasto testata näitä. Ja välitykset on sellainen fiksut, että ei ole mitään ongelmaa. Siisti näköinenkin pyörä. Sininen on mun lempiväri. Tästä ei tiedä kyllä yhtään millä vaihteella kattois ajaa pellolla. Täytyy sanoa omistajalle, että ilmoittele, kun mulla on Serco myynnissä. Eihän tässä pyörässä mitään sillä lailla. Hauska pyörä ajaa. Ja varmasti riittää siellä ylärekisterissäkin sitten tehoa vielä, että pystyy tarvittaessa ajaa aika kovaakin.